Kampanjan viimeisten päivien kiritykseksi Helsingin Sanomat julkaisi eilen uunituoreen presidenttikyselyn. Kysyimme suomalaisilta, keitä he äänestäisivät presidentinvaalin ensimmäisellä kierroksella, jos vaali pidettäisiin nyt. Ja tältä se näytti. Alexander Stubb johtaa 22%, perässä Pekka Haavisto 20% ja Jussi Halla-aho 18%. Erittäin tiukka kärkikolmikko. Olli Rehn 12, Li Andersson 6, Jutta Urpilainen 5, Mika Aaltola 3% ja Essayah sekä Harkimo molemmat prosentin verran kannatusta. Alexander Stubb, kannatuksenne on hieman laskenut. Tuliko suosiohuippu liian varhain? Ei, kyllä tuo pohja varmasti näyttää aika hyvältä ja paljonhan ratkaisee, millainen data tuolla on takana. Moni varmaan vielä miettii, ketä äänestää ja ehkä presidentiltä kaivataan ulkopoliittista osaamista, ylipäällikkyyttä ja arvojohtajuutta ja jokainen varmasti oman ehdokkaansa sieltä löytää. Pekka Haavisto, teitä uhkaa putoaminen toiselta kierrokselta. Kannustatteko äänestämään taktisesti? No uskon, että nyt viimeinen viikko on tuonut paljon ääniä ja äänestäjiä mukaan. Ihmiset ovat heränneet näihin vaaleihin ja minusta tämä tilanne näyttää aika hyvältä. Kampanjan tilaisuuksina on tullut enemmän ja enemmän väkeä, eli sen on huomannut, että ihmiset herää näihin vaaleihin. Ja jos syksyllä kysyttiin ulko- ja turvallisuuspolitiikasta, niin nyt kysytään, ymmärtääkö presidentti millainen tämä maa Suomi on, ymmärretäänkö köyhyyttä, ymmärretäänkö syrjäytymistä. Näitä teemoja kysytään. Nämäkin ovat tärkeitä keskusteluja. Jussi Halla-aho, kannatuksenne on HS Gallupin mukaan kovassa nousussa. Se on nyt noin perussuomalaisten puoluekannatuksen verran. Mistä lisää äänet, jos aiotte päästä toiselle kierrokselle? No, jos haluaa lisää kannatusta, niin se tietenkin tulee jonkun toisen kannatuksesta tai sitten niistä, jotka eivät ole vielä päättäneet omasta kannastaan. On varsin tavallinen ilmiö, että perussuomalaisten kannattajat sanotaan aktivoituvat vasta lähempänä vaaleja ja siinä mielessä en pidä tätä Gallup-tulosta odotusten vastaisena. Olli Rehn, keskustalaiset hehkuttivat viime viikolla Rehn-ilmiötä. 12% ei kuitenkaan riitä kakkoskierrokselle. Miksei Rehn-ilmiö näy Gallup-luvuissa? Gallupit eivät äänestä. Minun lukemani ovat kyllä noususuunnassa ja se vastaa sitä tuntumaa, mikä tällä hetkellä on yleisötilaisuuksissa. Ihmiset ovat liikkeellä ja haluavat tietoa. He ovat nähdä ehdokkaan ja kuulla heitä ja vertailla ehdokkaita. Se on oikein hyvä. Toinen havainto on se, että pärjäisin tuon tutkimuksen mukaan erittäin hyvin oikeastaan lähes kaikkia kollegoita vastaan toisella kierroksella. Eli nyt painetaan kampanjaa ihan täysillä maaliin asti ja kolmatta linjaa eteenpäin. Mutta Li Andersson, 6% kannatus, ja Ilta-Sanomien mukaan sanoitte vaalitilaisuudessanne Akaalla, että ei ole todennäköistä, että Stubbin ja Haaviston jälkeen Gallupissa olevat nousisivat heidän ohitseen. Sanotteko siis äänestäjillenne, että olette luovuttanut jo ennen vaalipäivää? Ei missään nimessä. Mä itse asiassa kommentoin näitä mielipidemittauksia, mitkä on tullut, jossa on itse asiassa aika merkittäviä eroja myöskin eri mittausten välillä. Niin kuin nyt nähtiin, että uutissuomalaisten Galluppi näytti aika erilaisia lukuja kuin Helsingin Sanomien vastaava. Eli itse uskon kyllä, että tämä tilanne on aidosti auki. Emme vielä tiedä, ketkä ovat toisella kierroksella. Suomalaiset itse sen päättää. Ja itse aion jatkaa tiukasti kampanjointia ihmisoikeuksien, tasa-arvon ja kestävän kehityksen puolesta ihan sunnuntaihin asti. Jutta Urpilainen, teistä odotettiin myöhäistä yllättäjää, mutta kannatus on nyt 5%. Miksi SDPn äänestäjät ovat nyt muiden ehdokkaiden takana? No niin kuin näissä tutkimuksissakin näkyy, niin itse asiassa iso osa suomalaisista ei ole vielä päättänyt omaa ehdokasta. Ja kyllä mä uskon, että tämä Gallup, jonka tekin julkaisitte, herättää SDP-äänestäjät ja herättää myös naisäänestäjät. Meillähän on tasavallan itsenäisyytemme aikana ollut 12 presidenttiä, joista 11 on ollut mies ja 1 nainen, joten ajattelen, että varmasti naisten keskuudessa on myöskin vahvaa tahtoa lähettää maailmalle viesti, että nainen tasavallan presidenttinä Suomessa ei ole poikkeus. Ja myös se tosiasia, että presidentti on myös Suomessa arvojohtaja, eli näissä vaaleissa on myös kyse tasa-arvosta, eriarvoisuuden vastaisesta työstä ja oikeudenmukaisuudesta. Mika Aaltola, olette monta kertaa korostanut kokemattomuuttanne politiikassa hyvänä asiana, ikään kuin toisten ehdokkaiden poliittinen kokemus olisi huono asia. Jos kannatus on nyt 3%, niin eikö se kerro siitä, että kokemuksesta olisi voinut olla jotain hyötyäkin? No, minä olen ainoa puoluepolitiikan ulkopuolelta tuleva ehdokas, kun maailma muuttuu, niin ehkä se on asia, jota äänestäjät kovasti puntaroivat, että ovatko aikaisemmat, jotka ovat jo päässeet näyttämään kynteensä toisessa maailman
hetkessä kykeneviä myös sitten tässä maailman hetkessä pärjäämään. Ja he päättävät asiat. Aikaisemmin ei ne ole ollut ehdolla mihinkään. Eli nollasta lähdetään, eli siinä näkökulmasta tuo 3 tuntuu aika hyvältä. Harry Harkimo, sloganinne kuuluu johdan, en selitä, mutta selittäkää kuitenkin, että miksi ei tällä hetkellä kannatus ole korkeampi kuin 1%. Millä sen selittää? No, miten selittäisitte sitä? En mä tiedä. En mä pysty sitä selittämään. Enkä mä ala maalaamaan nyt, että on uskottavuutta ja paljon ihmisiä on tilaisuuksissa ja sitä ja tätä. Totta kai mä uskon siihen, mutta siis mä pyrin tekemään parhaani näissä tenteissä ja kertomaan asiat ja mun mielipiteet. Ja sitten me katsotaan sunnuntaina monta ääntä tulee, että turha tässä on kauheasti selitellä ja väittää, että olisi paljon enemmän prosentteja kuin on, kun ei ole kuin 1. Näin, mennään sitten eteenpäin. Tänä iltana me piipahdamme Helsingin Sanomien kirjeenvaihtajien johdolla maailman eri laidoilla. Tämän teeman mukaisesti olemme pyytäneet teitä ehdokkaita jokaista tuomaan mukananne teitä kuvaavan matkamuiston. Kertokaa lyhyesti, mitä toitte ja miksi? Jutta Urpilainen voisi aloittaa. No mulla on maapallo, joka on ostettu YK:n eli Yhdistyneiden kansakuntien tämmöisestä matkamuistokaupasta ja ostin tämän lapsilleni. Tämä on tämmöinen vähän niin kuin pehmolelu samalla heidän sängyn päällä. Ja tämä viestii mulle siitä, että maapallo on lainassa lapsiltamme ja me tarvitaan monenkeskeistä sääntöihin perustuvaa maailmaa, jota YK mulle edustaa. Ja myöskin se tosiasia, että näitä isoja globaaleja haasteita, niin kuin ilmastonmuutosta, ei voida ratkaista ilman kansainvälistä yhteistyötä. Et sen takia tämä on mulle tosi tärkeä esine ja kuvastaa ehkä myöskin sitä, miksi mä olen presidentinvaaleissa ehdokkaana puolustamassa maapalloa ja Suomea. Sitten Alexander Stubb. Joo, mä toin tällaisen ikkunaluukun ja se tuli mukaan matkalta Chadista, joka ei ehkä välttämättä ole niin helppo paikka. Eli olin silloin ulkoministerinä ja meillä oli siellä rauhanturvaajia ja poikkesimme jossain vaiheessa rauhanturvaajien kanssa markkinoilla. Ja siellä myytiin tällaisia ikkunaluukkuja ja ostin niitä 2. Kovan pienen kamppailun jälkeen taisin maksaa 50 €. Ja katoin, että ne oli aika tumman näköisiä, mutta en niitä sen hirveämmin haistellut ja pantiin pakettiin ja vein kotiin ja pistettiin ne takan yläpuolelle yhtäkkiä, ne haisi todella pahasti savulta. Ja me ei tiedetty, mitä tehdään. Ja sitten lopuksi vietiin se jonnekin, jossa ne käsiteltiin. Nyt ne jää haisee, ne on vähän siinä meidän takan yläpuolella tällaisena ikkunana maailmaan. Paikasta, jonne en koskaan olisi uskonut, että olisin päätynyt, eli Chad. Kiitos. Ja Olli Rehn seuraavaksi pienipunainen kirja mukana. Pieni punainen kirja. Tämä on muisto opiskeluvuodeltani Yhdysvalloista 40 vuoden takaa. Olin stipendiaattina yliopistossa Minnesotassa, opiskelin kansainvälistä politiikkaa ja taloustiedettä. Ja tämä professori Alexander Georgin kirja Presidential Decision Making in Foreign Policy oli meillä kurssikirjana ja siinä vertaillaan eri Yhdysvaltain presidenttien päätöksentekotyylejä. Franklin D. Roosevelt, Ike Eisenhower, Richard Nixon, John F. Kennedy. Ja tämä kirja on kulkenut mulla mukana nämä 40 vuotta ja varmasti kulkee hautaan asti. Tämä on erittäin hyvä kuvaus Yhdysvaltain ulkopoliittisesta päätöksenteosta. Tuolla samalla reissulla, kun opiskelin stipendiaattina yliopistossa Minnesotassa, niin osallistuin myös politiikkaan, sekaannuin Yhdysvaltain sisäpolitiikkaan, eli olin demokraattien senaattoriehdokkaan Mark Daytonin kampanjassa työntekijänä luukuttamassa esitteitä, jakamassa esitteitä kampuksella ja hän pääsikin senaattiin, tosin kyllä vasta 20 vuotta myöhemmin noista vaaleista. Sitten Harry Harkimo seuraavana. Joo, tämä on semmoinen, mikä kukaan ei tiedä, mikä tämä on. Tämä ostin Kapkaupungista. Tämä on ilmapuntari. Ja kun mä yksinpurjehduksella lähdin Kapkaupungista Australiaan, niin siellä on myrsky tulee toisensa jälkeen.
ja aallot on 20 metriä korkeita ja sä surffaat niitä aaltoja. Ja tämä ilmapuntari näyttää, koska matalapaine lähtee pois ja sä saat hengähtää. Eli silloin tämä pyörii ja tämä piirtää sen ilman paineen tähän alas. Ja silloin sä voit katsoa, että nyt sä oot ihan siellä paineen alla ja nyt myrskyä. Ja sitten kun se lähtee nousemaan, sä tiedät, että myrsky hellittää ja sä saat helpottaa vähäksi aikaa. Ja tämä on elintärkeä tämmöinen juttu, että pysyy hengissä jäävuorten seassa. Jussi Halla-aho, teillä ei ole matkamuistoa mukana, mutta teillä on siihen joku selitys. Mikä se on? Minulla ei tosiaan ole matkamuistoa. Käyttöesineiden rajaaminen matkatavaroissa ei tunnu nykyään mielekkäältä, koska samoja tuotteita on myynnissä kaikkialla ja viimeistään niitä voi, tai vähintään niitä voi tilata internetistä. Tätä ei voi. Mitä taas tulee varsinaisiin matkamuistomyymälöissä myytäviin matkamuistoihin, niin ne on nykyään kaikki valmistettu Kiinassa. Ja tuntuu vähän kummalliselta tuoda jostain muualta Kiinassa valmistettuja matkamuistoja. Belgiasta tuon siellä käydessäni suklaata, koska sitä on vaikea saada muualta, siis belgialaista suklaata, mutta niitä ei valitettavasti ole enää jäljellä. Ja Addis Abebasta ostin torilta rastapipon, joka todennäköisesti oli valmistettu paikan päällä, mutta se on ikävä kyllä kadonnut. Kiitos. Pekka Haavisto. Tämä on tällainen musta laatikko, jonka nyt avaan, ja mä en yleensä keräile kuppeja, mutta tähän liittyy tämmöinen tarina. Olin ulkoministerinä, kun Suomen NATO-jäsenyyttä lähdettiin hakemaan, ja meillä oli vain yksi kanto kaskessa, eli miten Turkki siihen suhtautuu. Perustettiin tämä kolmikantaryhmä Turkin kanssa. Mulla oli lähes viikoittain Turkin ulkoministeri Mevlut Çavuşoğlu'n kanssa yhteys, ja sitten keväällä 23, kun oli jo vähän niin kuin luovuttu toivosta, kun Ruotsilla meni ne asiat myöskin huonompaan suuntaan, oli Koranin polttoa ja muuta, niin sain soiton Mevlut Çavuşoğlu'lta, että hän on kävellyt nyt tuolta presidentti Erdoganin huoneesta ulos ja Suomi aiotaan ratifioida. Ja sitten hänet tavatessani, niin hän jätti mulle tämmöisen turkkilaisen kahvikuppiparin. Tämä on komea. Turkkilaisia kahvikuppeja. Li Andersson seuraavana. Sulla on kuva ilmeisesti. Joo, mä en ehtinyt nyt Turkuun hakea sitä matkamuistoa, niin toin siitä kuvan, eli tästä kankaasta, minkä mä sain, kun mä opetusministerinä ollessani loppuvuodesta 2022 vierailin Mosambikissa tutustumassa Suomen koulutuksen saralla tehtävään kehitysyhteistyöhön. Tässä olen istuttamassa puuta yhden paikallisen oppilaan kanssa, ja ajattelin, että tässä matkassa ja kuvassa yhdistyy aika paljon sellaista, jonka puolesta mä oon tehnyt työtä koko mun poliittisen urani aikana, koulutuksen puolesta, lasten oikeuksien puolesta, myös ympäristön puolesta. Ja Mosambik on myös sattumoisin yksi niistä maaohjelmista, mikä tämä nykyinen hallitus nyt sitten on päättänyt lopettaa. Eli tämä 90-luvulta lähtien jatkunut yhteistyö koulutuksen saralla loppuu nyt sitten näiden kehitysyhteistyöleikkausten myötä. Kiitos. Mika Aaltola. Siellä on pieni esine. Joo, tämä on pieni esine, mutta ajatus on suuri. Tämä on japanilainen peli, jota kutsutaan Kendamaksi. Ja tämän 1996 olin Japanin ulkoministeriön rahoittamalla Nuoret johtajat matkalla Japanissa. Ja siellä olin viikon Hiroshiman lähellä vuorilla pienessä kylässä erään miehen ja hänen perheensä kanssa. Ja tämä mies oli tämän pelin Japanin mestari ja hän vei mut tuonne Hiroshiman rauhanpuistoon, jossa hänen oma isänsä oli kuollut atomipommituksessa tai hävinnyt atomipommituksessa ilmaa. Ja muistan aina, kun tämä mies ja poika oli siellä läsnä ja he opetti tämän pelin ja tämä mies oli täysin vakuuttunut, että tällä pelillä, jos tätä kaikki maailman ihmiset pelaisi, niin saavutettaisiin maailman rauha. Tämä vaatii keskittymistä, kun tämä pallo pitää saada näihin kuppeihin. Ja olen opettanut olen opettanut tätä ystävilleni ja myös poikani on nähtävästi tätä pureskellut tätä matkamuistoa, mutta en ole kyllä maailman paras tässäkään lajissa, mutta näin se menee, että pitäisi tehdä seisaltaan jalat joustain ja tuonne kuppiin pitäisi se pallo saada. Aika lähellä. Näin, tällaisia tarinoita kuultiin matkamuistoista. Kyllä, ja
Katkon jälkeen me itse matkataan toiselle puolelle maailmaa ja myös vähän vakavampiin teemoihin. Miten Suomen kannattaa toimia, jos maailmanpoliittinen tilanne kiristyy? Nelosella jatkuu nyt Helsingin Sanomien suuri presidentinvaali-tentti. Ennakkoäänestys siis päättyi tänään ja 43,9% on jo käyttänyt ääntään. Tämän kuulimme äsken. Eikö se ole jopa historiallisen korkeita numeroita, ainakin melko lähellä ja hyvin korkea tulos? Kyllä, mutta nyt me käymme seuraavaksi Taiwanissa. Helsingin Sanomilla on 8 kirjeenvaihtajaa ympäri maailmaa. Yksi heistä on tuore Kiinan kirjeenvaihtaja Matilda Jokinen, joilla on teille ehdokkaille kysymys. Hei, mä olen Matilda Jokinen, Kiinan kirjeenvaihtaja, ja tällä hetkellä mä olen Taipeissa, eli itsehallinnollisen Taiwanin pääkaupungissa. Myös täällä ihmiset valitsivat itselleen juuri uuden presidentin, eli William Lain. Vain muutama päivä ennen vaaleja Suomen tasavallan presidentti Sauli Niinistö puhui videoyhteydellä Kiinan johtajan Xi Jinpingin kanssa. Presidentin kanslian mukaan he keskustelivat perusteellisesti geopoliittisista aiheista. Käsiteltyjen aiheiden joukossa ei kuitenkaan mainittu erikseen Kiinalle arkaluontoisia kysymyksiä, kuten Taiwania, jonka Kiina on uhannut liittää itseensä aseellisia keinoja pois sulkematta. Hyvä presidenttiehdokas, mitä te sanoisitte Kiinan johtajalle Taiwanin asemasta, jos olisitte itse presidentti? No niin, Alexander Stubb, olet Xi Jinpingin kanssa vastakkain. Mitä sanotte hänelle Taiwanista? Olen itse asiassa tavannut hänet 2 kertaa ollessani ulkoministeri. Ensimmäisen kerran Pekingissä. Meillä piti olla puolen tunnin keskustelu, se oli 1,5 tuntia. Jostain syystä, kun hän tuli Helsinkiin, hän pyysi erityisesti tapaamaan. Meillä oli lähes 2 tunnin mittainen keskustelu tuolla Kalastajatorpalla valtion vierasmaalla. Olen huomannut, että kiinalaisten johtajien kanssa kannattaa yleensä esittää kysymyksiä. Eli Taiwanin kohdalla esittäisin kysymyksen, että mikä on Kiinan tulokulma? Miten te analysoitte? Mikä on teidän historian näkökulma? Silloin yleensä se henkilö avautuu puhumaan ja sit voi ruveta esittämään omia mielipiteitä. Samalla tekisin varmasti sen, että kävisin keskustelut ihmisoikeuksista ja uiguurien asemasta. Sen on usein tehnyt esimerkiksi Kiinan pääministerin tai Kiinan ulkoministerin kanssa. Ne ovat osa sitä repertuaaria. Eli sanotaanko näin, arvokkaasti kävisin keskustelua myös arkaluontoisista kysymyksistä. Ja olen sen jo tehnyt. Pekka Haavisto, jos te olisitte presidentti, niin ottaisitteko Xi Jinpingin kanssa esiin tuon ihmisoikeustilanteen? Olen käynyt ulkoministerinä Kiinassa ja Kiinan ulkoministeri Wangin kanssa 4,5 tunnin keskustelu. Uiguurikysymykset, Tiibet-asiat, Taiwan-kysymykset ja myöskin laajemmin ihmisoikeuskysymykset, mutta myöskin esimerkiksi ympäristö- ja ilmastoasiat. Eli Kiina kannattaa vetää sellaisten asioiden kautta mukaan kansainväliseen yhteistyöhön, mitkä ovat heille myöskin myönteisiä. Ilmastonmuutoksen torjuminen, luontokadon torjuminen ovat heille tärkeitä ja erilainen vihreän teknologian kehittäminen, jossa he ovat itse asiassa etenevät koko ajan. Ja Kiina kyllä kestää myös kritiikin näistä aiheista, että ilman muuta presidentin tasolla ottaisi esille sekä ihmisoikeuskysymykset että Taiwanin kysymyksen. Olli Rehn, jos Kiinan ja Taiwanin välit kiristyvät sotilaalliseksi konfliktiksi ja Yhdysvallat rientää mukaan puolustamaan Taiwania, niin onko Suomi siellä liittolaisensa mukana, siis sotimassa Kiinan kanssa? Tietysti toivomme, että tällaista näköalaa ei tule ja nythän presidentti Bidenin ja Xiin välisessä huippukokouksessa San Franciscossa loppuvuodesta saavutettiin jonkinlaista pientä liennytystä, muun muassa tukossa ollut kuuma linja päätettiin perustaa uudelleen, mikä on tärkeää, jotta kyetään välttämään erilaiset vahingossa syttyvät konfliktit. Kiinan pitkän kaaren linja kuitenkin on se, mikä tiedetään puhemies Maon kirjoituksista ja puheenvuoroista, että se pyrkii yhdistämään Taiwanin vuoteen 2049 mennessä, siis Pekingin alaisuuteen, ja sen takia tämä rakenteellinen konflikti on kuitenkin siellä taustalla, ja tuolla Taiwanin ympäristössä ja Etelä-Kiinan merellä tällä hetkellä tämä maailmanpolitiikan kaikkein korkein jännite Yhdysvaltain ja Kiinan välillä konkretisoituu hyvinkin voimakkaasti. Kiina on Suomelle kauppakumppani, vientimarkkina. Jussi Halla-aho, te olette kampanjan aikana puhuneet tämän riippuvuuden haittapuolista. Millä konkreettisella keinolla tästä Kiina-riippuvuudesta voitaisiin irtautua ja mitä suomalaisten olisi mahdollisesti tällöin myös uhrattava?
Meidän on syytä pitää yllä hyviä ja molemminpuoliseen kunnioitukseen ja etuun perustuvia suhteita Kiinan kanssa, mutta paras kontribuutio, jonka Suomi ja Eurooppa voivat tehdä Aasian rauhalle ja sille, että Taiwanin ja Kiinan välinen konflikti ei kärjisty, on se, että me teemme Kiinalle täysin selväksi sen, että mikäli Kiina lähtee voimatoimin edistämään tavoitteitaan Taiwanissa, niin me olemme valmiita kauppapoliittisiin toimiin. Ja tällä hetkellä johtuen meidän syvästä riippuvuudestamme kiinalaisesta teollisuudesta, meidän kykymme ryhtyä tällaisiin toimiin on hyvin kyseenalainen. Tämä on se syy, miksi meidän pitää purkaa riippuvuuttamme Kiinasta niin raaka-aineiden kuin lääkkeiden, kuluttajatavaroiden, kaikenlaisten tuotteiden osalta. Li Andersson, Yhdysvaltojen ja Kiinan suhde on jännitteinen jo nyt. Pitääkö teistä Suomen olla tässä vastakkainasettelussa ilman mitään mutinoita Yhdysvaltain johtamassa liberaalien demokratioiden rintamassa Kiinan kaltaisia autoritäärisiä valtioita vastaan? No ensinnäkin on todettava, että yleinen tulkinta siitä, miten Yhdysvallat myöskin on toiminut suhteessa Kiinaan ja nämä tapaamiset, mihin tässä on viitattu, on tulkittu niin, että myöskin Yhdysvallat pyrkii hieman deeskaloimaan, eli vähentämään näitä jännitteitä Yhdysvaltojen ja Kiinan välillä myöskin siitä syystä, että taiwanilaiset eivät joutuisi vaikeaan positioon. Mitä tulee Suomen omaan linjaan, niin lähden kyllä itse siitä, että Suomi tekee omaa ulkopolitiikkaa omista lähtökohdista. Totta kai meidän pitää aina puolustaa oikeusvaltiota, kansainvälistä oikeutta ja myöskin ihmisoikeuksia. Ja nostaa näitä teemoja esille meidän kahdenvälisissä suhteissa Kiinan suuntaan ja totta kai sitten myöskin Yhdysvaltojen suuntaan. Siirrytään Kiinasta lähemmäs, eli Lähi-Itään. Terroristijärjestön Hamasin hyökkäys lokakuussa Israelin on johtanut Israelin hyvin rajuun vastaiskuun Gazan kaistalla. Jutta Urpilainen, ovatko Israelin toimet Gazassa suhteettoman kovia? No minusta on selvä asia, että Israelilla on oikeus puolustaa itseään ja me tuomitsemme hyvin voimakkaasti Hamasin terrori-iskun ja kaikkien niiden siviilien ja viattomien ihmisten kuoleman. Mutta on tärkeää muistaa, että sodallakin on säännöt ja kansainvälinen yhteisö, myöskin Euroopan unioni, länsimaat, olemme tuominneet erittäin voimakkaasti sen, että Venäjä on Ukrainassa käyttänyt esimerkiksi ruokaa sodan käynnin välineenä. Mutta kun Israel nyt Gazassa on käyttänyt ruokaa, vettä ja sähköä sodankäynnin välineenä, niin me emme ole samassa määrin tuominneet Israelia. Ja tässä mielestäni on aito uskottavuusongelma. Eli meidän pitää kansainvälisenä yhteisönä toimia samojen standardien mukaisesti riippumatta siitä, kuka kansainvälistä oikeutta ja sodan sääntöjä rikkoo. Eli tässä suhteessa mielestäni Israelin toimet tässä tapauksessa, kun he eivät päästä humanitaarista apua Gazaan ja siellä 25 000 ihmistä on kuollut, suuri osa lapsia ja naisia, on väärin ja mielestäni Israelin toimet olisi pitänyt tuomita. Samaan aikaan vaadin tietenkin myöskin humanitaarista tulitaukoa ja humanitaarisen avun perille saattamista, niin kuin eilen esimerkiksi ulkoasian neuvostossa EU-ministerit myöskin, lähes kaikki ministerit vaativat. Annan tähän jatkopuheenvuorot Jussi Halla-aho eli Andersson. Mielestäni ei ole asiallista verrata Israelin ja Venäjän toimintaa. Hamas on pommittanut Etelä-Israelia vuodesta 2005 lähtien, eli siitä lähtien, kun Israel vetäytyi yksipuolisesti Gazasta. Ja Hamasin sodankäyntitapa on se, että se sijoittaa sotilaallista infrastruktuuriaan siviilikohteiden keskelle ja pyrkii siihen, että Israelin toimista aiheutuisi siviiliuhreja, joita voidaan käyttää sitten kansainvälisesti Israelin aseman heikentämiseen. Mitä tähän sanotteli Andersson? Niin, liittyen tähän Gazan tilanteeseen, niin avustusjärjestöt ovat nyt varoittaneet siitä, että jos tätä humanitaarista apua ei saada laajamittaisemmin Gazaan perille kuin tällä hetkellä, niin on olemassa riski, että tänä vuonna enemmän ihmisiä tulee Gazassa kuolemaan nälänhätään ja tartuttaviin tauteihin kuin pommituksiin. Ja se kertoo jotain tämän humanitaarisen kriisin syvyydestä, jotain siitä, miten akuuttia se on. Ja on aivan selvää, että kansainvälinen yhteisö pitää reagoida, pitää vaatia Israelilta, että Israel sallii tämän humanitaarisen avun sinne perille asti ja myöskin voimakkaasti asettuu tämän tulitaukovaatimuksen taakse.
Kansainvälinen yhteisö minun mielestäni pitää myöskin olla valmis toimenpiteisiin, jos nämä kannanotot eivät johda mihinkään. Silloin keskusteluun nousee esimerkiksi mahdollisuudet tukea tätä Etelä-Afrikan kannetta, mikä on tehty kansainvälisessä tuomioistuimessa, tai jopa keskustelupakotteista. Mutta kansainvälinen yhteisö ei voi toimettomana seurata sivusta sen kaltaista inhimillistä kärsimystä, mitä tällä hetkellä Gazassa nähdään. Pekka Haavisto ja Olli Rehn. 2 asiaa tähän. Ensin minusta Suomi teki virheen siinä ensimmäisessä YK-äänestyksessä, jossa äänestettiin humanitaarisesta tulitauosta. Meidän olisi pitänyt olla jo alusta asti humanitaarisen tulitauon puolella. Toinen se, että tämä tilanne, juuri niin kuin Li Andersson sanoo, on nyt käsiteltävänä Etelä-Afrikan kanteen vuoksi kansainvälisessä tuomioistuimessa. Se on tärkeä prosessi, siellä selvitetään, onko kansanmurhaa tapahtunut, mutta tämä antaa myös nyt ensimmäisen mahdollisuuden puhua 2 valtion mallista pitkään aikaan. Ja olen vahvasti sillä kannalla, että Suomen pitäisi olla siinä liittoutumassa, joka ajaa 2 valtion mallia ja tehdä toimia nyt sen eteen. Nyt on se hetki, jolla voitaisiin tätä palestiinalaisvaltiota lähteä perustamaan. Mennään nyt Mika Aaltolalle esitettyyn kysymykseen ja sitten vielä on mahdollista sanoa jatkokommentteja, koska se liittyy juuri tähän. Etelä-Afrikka on jättänyt kansainväliseen tuomioistuimeen vetoomuksen, jossa se haluaa tuomioistuimen tutkivan, onko Israel syyllistynyt kansanmurhaan. Pitäisikö Suomen tukea tätä vetoomusta, Mika Aaltola? No, Israelilla on oikeutettu syy sotaan. Se on ihan kansainvälisen lain mukaan. Se on joutunut hyökkäyksen kohteeksi. Se, että miten sen sodankäyntitapa suhteutuu sitten siihen, miten Hamas käy sotaa. Ja sitten vielä 3. on minun mielestä tuo Egypti, joka pitää Gazan eteläistä rajaa tällä hetkellä kiinni. Eli tuossa on peruskysymyksiä, jotka on ensin ratkaistava ennen kuin ehkä lähdettäisiin viemään kanteita eteenpäin. Se, että ihmisiä tapetaan, niitä kuolee, naisia, lapsia, vanhuksia, se on tietysti kamalaa katsoa. Noista kaksoisstandardeista sen verran, että jos realistisesti ajattelee, niin ne on hyvin vallitsevia joka puolella maailmaa. Juttelin pohjois-afrikkalaisten diplomaattien kanssa ja heitä ei tuon taivaallista tunnu kiinnostavan Ukrainan tilanne. Heitä kiinnostaa lähiseutunsa, mitä Malissa tapahtuu. Intialaiset ovat kiinnostuneita paljon enemmän Kiinan ja Intian väleistä kuin Ukrainasta. Eli tämä kaksoistandardi, kolmoistandardi, on hyvin yleisiä. Se, että miten Suomen pitää suhtautua jokaiseen tilanteeseen, niin itse näkisin tämän sipulimallin, eli mikä meille on oleellista ja tärkeää, laitetaan siihen paukut. Ja meillä on sota irti Euroopassa ja siellä on samoja toimijoita, Iran, Venäjän keskeinen liittolainen, on Lähi-Itä laittamassa sekaisin. Eli näen, että tämä tilanne on vielä selkeytymätön. Mutta kannatan kyllä Israelin aloitetta tulitauosta, jos Hamas vapauttaa panttivankinsa. Se olisi yksi reitti ulos tästä välittömästi. Olli Rehn ensin ja sitten Alexander Stubb. Israelilla on täysi oikeus itsepuolustukseen, mutta sen tulee noudattaa kansainvälisen oikeuden pelisääntöjä. Minusta eilisessä EU:n ulkoministerikokouksessa tapahtui aika merkittävä käänne, jonka ulkoministeri Elina Valtonen kuvasi toteamalla jo riittää. Eli nyt on aivan keskeistä ja kiireellisintä saada aikaan humanitaarinen tulitauko Gazan alueelle. Siellä on valtavasti inhimillistä kärsimystä ja tämän pitää olla nyt Lähi-idän politiikan painopisteenä. Mutta vähänkin pidemmälle katsoen yhdyn kyllä Pekka Haaviston näkemykseen siinä, että kaiken tämän hävityksen ja tuhon keskelläkin pitää nähdä se, että nyt tämä voisi antaa kimmokkeen 2 valtion ratkaisun rakentamiselle. Ja siinä Suomen tulee olla mielestäni hyvinkin aktiivinen. Se tarkoittaisi käytännössä sitä, että arabimaiden pitää tunnustaa ja muslimimaiden pitää tunnustaa Israelin olemassaolon oikeus ja turvallisuus. Vastaavasti Israelin tulee hyväksyä Palestiinalle itsenäinen valtio ja tämän puolesta nyt Euroopan unionin ja Suomen pitää työskennellä. Alexander Stubb, olisitteko te valmis käymään neuvotteluja rauhasta myös Hamasin kaltaisen lapsia, nuoria, perheitä hyökkäyksessään murhanneen terroristijärjestön kanssa? Kaikkien kanssa pitää voida käydä neuvotteluja. Olen itse asiassa vierailut Gazassa ensimmäisenä läntisenä ulkoministerinä muistaakseni vuonna 2010, mutta haluaisin katsoa sitä laajemmasta kontekstista, koska nyt me keskitymme humanitaariseen kriisiin vain Gazassa. Pitää muistaa, että sama tilanne on Jemenissä, Libanonissa ja Syyriassa. Ja näillä on yhteinen nimittäin se, että Iran ikään kuin ohjaa sitä kriisin kulkua.
sitä kautta, että he tällä hetkellä panostavat Gazaan ja Jemeniin, mutta ovat asettaneet tiettyjä rajoituksia Libanoniin ja Syyriaan. Mutta tässä on nyt yksi mahdollisuuden avain, ja se me nähtiin eilen EU-ulkoministerikokouksessa, jossa ulkoministerit tapasivat Arabiliiton edustajia, muun muassa Jordanian ja Saudi-Arabian ulkoministerit. Minkä takia tässä on se ratkaisun avain? Sen takia, että arabimaat ovat tällä hetkellä huolissaan poliittisen islamismin noususta nimenomaan näillä alueilla, ja heillä on erittäin vahva tunneside tähän tilanteeseen. Nyt me voisimme olla siinä tilanteessa, että Eurooppa ja arabivaltiot lähtevät hakemaan sitä kahden valtion mallia. Eilisessä neuvotteluissa muuten yllättäen myös Saksa on lähtenyt liikkeelle, joka tarkoittaa sitä, että nyt lähdetään hakemaan sitä poliittista ratkaisua. Arabien ja Euroopan yhteistyö tässä on tärkeä, koska Yhdysvallat eivät pysty tällä hetkellä vaaliensa takia toimimaan. Eli ensiksi saatava aikaiseksi tulitauko, toiseksi humanitaarinen apu ja kolmas poliittinen prosessi oikeaan kahden valtion malliin, jossa Palestiinalla on uskottava sisäisesti ja ulkoisesti poliittinen johto. Eli tämä poliittinen prosessi tarkoittaa neuvottelua terroristijärjestön kanssa. Harry Harkimo. Joo, eilenhän Saudi-Arabia ilmoitti, että voisi tunnustaa Israelin ja kyllä tässä on se lähtökohta, että me saadaan se kahden valtion malli ja siitä nyt on puhuttu 50 vuotta kohta, että se kahden valtion malli tulisi, mutta ehkä tämmöinen kriisi tekee sen, että kaikki ymmärtää sen, että lapsia ja vanhuksia ei voi tappaa. Siellä on kuollut 25 000 ihmistä, että nyt pitää niin kuin herätä. Ja jos saataisiin se tulitauko, joka nyt on ehdotettu Israelin kohdalta pariksi kuukaudeksi, niin sen aikana voisi varmaan neuvotella sen rauhan siihen ja saisi tätä kahden valtion mallia eteenpäin. Että siellä on nyt niin monta intressiä mukana siinä, että rauha saataisiin. Mä uskon, että rauha ja tulitauko saadaan aika nopeasti sinne. Niin, mutta siis palestiinalaistenkin joukossa tuki kahden valtion mallille on laskenut, että eikö se ole utopiaa? No on tietysti laskenut, mutta kun siihen ei oikein ole mitään muuta ratkaisua koko tuolle kriisille, että siitä tulee kahden valtion malli. Että ei sitä voi lähteä, että se Israelin valtio on ainoa, kun kukaan ei sitten tunnusta heitä, niin siksi tarvitaan tämä kahden valtion malli. No mennään eteenpäin. Kysymme teiltä nyt kyllä ja ei kysymyksiä, joihin voitte vastata pöydältänne löytyvillä peukalokylteillä. Ja koska tämä nyt nousi tässä esiin, niin kysyn teiltä ensin nyt, kun tämä nousi tämä kahden valtion ratkaisu, että Suomen tulee tukea tämmöisen kahden valtion ratkaisun saavuttamista Lähi-idässä. Tarkasti, sulla on ylhäällä. Nyt siellä on peukkuja ylöspäin ja sitten on ehkä peukku. Mikalla, onko sulla tarkoituksella? Ja sitten on peukku alas. Peukku alas. Okei. Nosta ylöspäin. Jussi Halla-aho lyhyesti, miksi ei toisin kuin muilla? No Suomen virallinen kanta toki on edelleen sama kuin muillakin länsimailla, eli me tuemme kahden valtion mallia, mutta itse pidän sitä sekä lyhyellä että pitkällä aikajänteellä epärealistisena tavoitteena. Länsirannalla ja Itä-Jerusalemissa on 700 000 Israelin kansalaista siirtokunnissa, joita kansainvälinen yhteisö ehkä pitää laittomina, mutta joita Israel ei tule sieltä evakuoimaan. Ja koska Israel ei tule evakuoimaan niitä, niin on hyvin vaikea nähdä elinkelpoista omaa aluettaan hallitsevaa Palestiinan valtiota. Kiitos. Jatketaan Lähi-idästä, kyllä tai ei. Kysymys on, Suomen tulee boikotoida Eurovision laulukilpailuja, jos Israel osallistuu niihin, kyllä vai ei? Varmaan Hetkinen. kyllä, eli kaikki ei paitsi Li Andersson. Kyllä, hyvin lyhyt. Mä sanoin ihan lyhyesti, että mun mielestä viisainta olisi ollut tehdä yhteinen päätös suhteessa Israelin osallistumiseen, aivan niin kuin Venäjän osalta tehtiin, jolloin ei ikään kuin jää yksittäisten maiden tehtäväksi boikotoida tai yksittäisten maiden artistien tehtäväksi boikotoida. Eli vastaavan tyyppinen linjaus olisi pitänyt tehdä kuin Venäjän osalta tehtiin. Näin saatiin keskustelu vauhtiin, mutta nyt hyvät ehdokkaat ja yleisö pidämme hetken taukoa. Suomesta tuli NATO-jäsen viime vuonna ja edustaminen NATOssa on merkittävä osa myös seuraavan presidentin tehtävää. Helsingin Sanomien NATO-kirjeenvaihtajana toiminut Elina Kervinen kysyy seuraavan kysymyksen. Hei, mä olen Helsingin Sanomien toimittaja Elina Kervinen ja seuraan työkseni NATOa. Teiltä, hyvät presidenttiehdokkaat, haluaisin kysyä seuraavaa.
Yhdysvaltojen vaalien lähestyessä Euroopassa mietitään nyt, voivatko Euroopan maat vastaisuudessa laskea turvallisuutensa nykyisissä määrin Yhdysvaltojen varaan. Pyytäisin teiltä lyhyttä visiota siitä, mitä konkreettisia muutoksia Euroopan omassa puolustuksessa tulisi lähivuosina saada aikaan. Ja pienenä jatkona tälle, tulisiko Naton nostaa tätä 2% puolustusmäärärahatavoitettaan, jotta puolustuksen aukkoja voitaisiin tässä ajassa paikata? Kiitos. Siis miten Euroopan puolustusta konkreettisesti kehitetään ja pitäisikö rahaakin lisätä? Mitä sanoo Jussi Halla-aho? No todellakin on niin, että jotta meidän ei tarvitsisi kauhusta kankeana aina odottaa Yhdysvaltain presidentinvaaleja ja Yhdysvalloissa mahdollisesti tapahtuvia ulkopolitiikan muutoksia, niin meidän pitäisi kantaa suurempi vastuu oman mantereemme myös sotilaallisesta puolustamisesta. Ja se tarkoittaa lisää investointeja tietysti eurooppalaisiin puolustusvoimiin ja ennen kaikkea puolustusmateriaaliteollisuuden ylösajoa. Tätä edellyttää se, että me voimme jatkaa pitkäjänteisesti Ukrainan tukemista, mutta myös se, että me pystymme itse puolustamaan omaa aluettamme. Entä mitä vastaatte Olli Rehn? Tarvitaanko tässä nyt joku vaihtoehto B? Tarvitsemme Ukrainan tukemiseksi vaihtoehto B:n siltä varalta, että Unkari jatkaa blokkia, ja tämä on itse asiassa Euroopan kannalta eksistentiaalinen kysymys ja Suomen kannalta kriittinen kysymys meidän turvallisuutemme kannalta. Eli tässä ja nyt kaikkein isoin kysymys on se, että me kykenemme varmistamaan viikon päästä pidettävässä EUn huippukokouksessa sen, että EU tekee päätöksen tukipaketista Ukrainalle joko perussuunnitelman mukaisesti kaikkien yhteisin voimin tai sitten tarvittaessa ilman Unkaria varasuunnitelman pohjalta. Täällä nousi käsiä pystyyn Harkimo ja sitten Haavisto. Niin jos me ajatellaan USAta, niin niillä on 25 DCA-sopimusta. Jos tulee isompi kriisi, niin USAhan ei pysty meitä auttaa, kaikkia näitä maita auttamaan. Ja mun mielestä EUn ja kaikkien maiden meidän on nostettava sitä tasoa, mikä meillä on. Siellä on paljon maita, jotka ei yllä edes siihen 2%, saatika sitten 3%. Ja mun mielestä, niin kuin Li on sanonut monta kertaa, niin tämä ei ole tärkeää, että onko se 3, jos on tarvetta 3%, niin silloin voidaan mennä sinne. Jos tarvetta vähän vähempää, niin silloin voidaan olla siellä. Mutta siis se, mikä nyt on tärkeää, on se, että Ruotsi pääsee NATOon ja me saadaan pohjoismainen puolustusliitto ja sen mukaan me saadaan enemmän turvallisuutta, koska niihin me voidaan luottaa. Tiedän, että sanoin Haavisto, mutta nyt kun tässä puhuttiin tästä määrärahatavoitteesta ja prosentista, tiedän, että Mika Aaltola, te olette pitänyt esillä puolustusmäärärahatavoitteen nostoa kampanjanne aikana, niin varmasti kysymys, joka herää kansalaisille, on se, että mistä tämä raha otettaisiin. Onko se lisää velkaa, enemmän veroja, leikkauksia terveydenhuoltoon, etuuksiin, koulutukseen. Mistä se raha otetaan, jos nostetaan tästä 2% ylöspäin? Aivan oikein, minä olen sitä mieltä, että se on välttämätöntä, että Suomen peruskallio, Suomen puolustus toimii missä tahansa olosuhteissa ja puolustuksen ääntä tulisin presidenttinä aina korostamaan. Se, mistä se raha otetaan, niin tällä hetkellä Suomi elää aika pitkälle velaksi. Samaan aikaan meillä on isoja keihäänkärki-infrastruktuurihankkeita, kuten Turku-Helsinki-radan nopeuttaminen, joka on 3 miljardin projekti. Eli kun kysytään, mistä se raha otetaan, niin kannattaa katsoa kaikkea muuta, mihinkä sitä rahaa käytetään. Puolustus tulevina vuosina tulee olemaan ensisijainen asia, ja olen johdonmukaisesti tätä puhunut jo ennen, kun tutkimuslaitokset ja muiden maiden turvallisuusviranomaiset toivat esiin, että on välttämätöntä satsata Naton eurooppalaiseen jalkaan. Olen tästä pitkäjänteisesti puhunut ja se kertoo siitä, että on ehkä kykyä katsoa vähän nurkan taakse. Eli ottaisitte ratahankkeista ja infrastruktuuria? Siellä on paljon asioita, veropohjan laajentamista ja ehkäpä sitten myös yritystukien karsimista. Eli reilu yhteiskuntahan tämä on. En ottaisi sitä yksinhuoltaja äideiltä, aikuisopintotuesta tai varhaiskasvatuksesta. Suomi tarvitsee myös tulevaisuutensa ja lapset ovat sen tulevaisuuden tekijöitä. Heille pitää tämä maa jättää paremmassa kunnossa, mutta puolustussatsaukset stimuloi myös taloutta korkean teknologian maissa, kuten Suomessa. Hyvä. Nyt lupasin tähän Euroopan puolustuksen kehittämiseen Pekka Haavisto, sitten Li Andersson.
Ensin jos puhutaan 2%, on ihan selvää, että NATO-maat Euroopassa meidän täytyy se 2% minimi täyttää kaikkien meidän. Ja sitten kun katsomme sen päälle Ukrainan tukea, niin Ukrainan tuen on jatkuttava ja siinä tarvitaan vielä suurempaa panostusta. Ja siinä tulee myöskin tämä Euroopan yhteinen sotilasmateriaalien tuotanto, joka tarvitaan. Ja tietysti Euroopan unionista tulee se hyöty, että tämä sotilainen liikkuvuus, sitä voidaan parantaa sitä kautta ja myöskin Euroopan unioni on Ukrainan tukena. Tässä tavallaan tämä Naton ja EUn yhteistyö myöskin tietyssä mielessä toimii. Pari huomiota vielä Yhdysvaltoihin. Kun oli edellinen Trumpin kausi, sanotaan nyt vaikka näin, kysyin Naton pääsihteeriltä Stoltenbergilta, miten se vaikutti Naton ja Yhdysvaltain suhteeseen. Vastaus oli, että Yhdysvallat piti kaikki miehistösitoumuksensa, Yhdysvallat piti kaikki taloudelliset sitoumuksensa. Se on iso muutos, jos Yhdysvallat lopettaisi suurvalta-asemansa eikä enää sitoutuisi Eli ei Eurooppaan. tarvita plan B:tä, jota Tarvitaan plan B, mutta täytyy myöskin muistaa, että se on hyvin suuri muutos Yhdysvalloissa. Mutta kuten sanoin, tarvitaan tätä omaa sotilasmateriaalituotantoa ja tarvitaan se minimi 2%. Ja ehkä vielä tästä meidän poliittisesta vaikutusvallasta. Mehän olemme nyt se maa Natossa, joka pystyy kertomaan tilanteesta Venäjällä, tilanteesta itärajalla. Meillä täytyy olla myöskin se poliittinen vaikutus sinne Naton päätöksentekoon, että emme ole vain kuuntelemassa Natossa, vaan tuomassa tämän oman osaamisemme. Anders. Mun mielestä on 2 johtopäätöstä, mikä meidän pitäisi vetää tästä Trump-uhkaskenaariosta, mitä mä kyllä olen valmis sanomaan. Ensimmäinen on se, että Euroopan pitää olla valmis seisomaan omilla jaloillaan, jos me puhumme turvallisuudesta. Eli emme voi ikään kuin ripustaa meidän turvallisuusratkaisut täällä Yhdysvaltojen varaan. Ja se voi tarkoittaa myöskin lisäinvestointeja puolustusteknologiaan, puolustusteollisuuteen, sehän on jo puolustusvoimiin. ripustettu Yhdysvaltain varaan. Toinen johtopäätös, mikä meidän pitäisi vetää mun mielestä, on tämän oman ulkopolitiikan tärkeyden. Eli että me teemme omista lähtökohdistamme käsin omaa ulkopolitiikkaa perustuen niihin arvoihin, mikä me Suomessa pidetään tärkeänä. En olisi valmis nostamaan tätä 2% vähimmäistavoitetta, kuten Jallis tässä hienosti referoi mun kantaa. Silloin kun on tarvetta ja on investointipaineita, voidaan mennä yli. Silloin kun ei ole, voidaan mennä ali. Euroopan osalta pitää muistaa, että Euroopalla on myöskin muita turvallisuuteen liittyviä investointitarpeita. Jos miettii ilmastonmuutosta tai huoltovarmuutta, koko se keskustelu, mitä täällä äsken käytiin Kiinan riippuvuuden vähentämisestä. Jos me aidosti halutaan onnistua siinä, niin sekin edellyttää sitten taloudellisia panostuksia eurooppalaiseen teollisuuteen, eurooppalaiseen tutkimukseen, ja sekin maksaa. Kun Suomen NATO-kumppani Yhdysvallat suojelee Punaisella merellä kaupankäyntiä ja kansainvälistä järjestelmää, niin pitäisikö Suomen olla tässä mukana, Alexander Stubb? Mikä on se tilanne, että jolloin sinne mennään ja miten? Suomi tulee hyvin todennäköisesti olemaan mukana EU:n operaatiossa ja niin kuin liitossa sanoi, niin Suomen ulkopolitiikka ja Suomen ulkopolitiikan linjahan ei muutu, se määritellään täällä Suomessa ja sitten Euroopan unionista. Mutta tuon Kervisen kysymykseen, niin nythän on niin, että ensimmäinen NATO-huippukokous, johon seuraava tasavallan presidentti menee, on heinäkuussa Washingtonissa. Jos minut valittaisiin presidentiksi, niin yksi ensimmäisistä matkoista olisi Washington DC:hin, jossa kertoisin tarkasti sekä kongressille, edustajainhuoneelle että Yhdysvaltain presidentille siitä, mitä Suomessa tällä hetkellä tehdään ja mikä meidän NATO-panos on. Samalla kävisin myös Norfolkissa, koska meille tulee hoidettavaksi isoja kysymyksiä. Eli voidaanko Suomeen tuoda NATO-sotilaita ja missä muodossa? Mikä on meidän rauhan ajan tehtävä ja niin edespäin? Eurooppalaisesta puolesta tai niin sanotusta plan B:stä tekisin 2 asiaa, josta ensimmäinen on se, että muuttaisin tai ainakin pyrkisin muuttamaan Euroopan investointipankin sääntöjä, koska he kieltävät aseteollisuuden lainottamisen. Ja se on meille Euroopassa ongelma. Me tarvitsemme enemmän ammustuotantoa ja asetuotantoa ja siihen tarvitaan lainoja. Ja toinen on ajatus, jonka nykyinen tasavallan presidentti Sauli Niinistö nosti esiin jo muistaakseni vuonna 2006, eli eurooppalaisempi NATO. Eli pitää muistaa, että tasavallan presidentillä on konkreettinen tehtävä 1.3. Silloin on lähdettävä liikkeelle. Jutta Urpilainen näistä vaikeista kysymyksistä, joita Stubb tässä mainitsi. Jos osa NATO-maista päättäisi aloittaa sotilaallisen operaation ilman YK-valtuutusta, niin pitäisikö Suomen olla mukana? No se riippuu ihan siitä, mikä on tilanne. Eli jokaisesta operaatiosta ja Suomen osallistumisesta siihen tehdään tietenkin poliittinen tilannearvio, myöskin riskiarvio ja sen pohjalta sitten TP-UTVassa myöskin poliittinen päätös. Mutta jos mä saan vastata myöskin tähän Elina Kervisen kysymykseen, niin ensinnäkin mun mielestä on tärkeää sanoa kansalaisille, että Yhdysvallat
erittäin epätodennäköisesti irtautuu NATOsta. Eli kyllä niin kuin Yhdysvallat on hyvin sitoutunut NATOon ja me tiedetään, että NATOsta lähtö muuttaisi myöskin Yhdysvaltojen globaalia asemaa erittäin voimakkaasti. Eli plan B:tä ei tarvita. No tavallaan plan B voi tulla kyseeseen siinä, että mä ajattelen itse niin, että kaikissa olosuhteissa, riippumatta onko Trump presidentti tai onko Biden tai joku muu, Euroopan pitää kyetä kantamaan enemmän vastuuta omasta puolustuksesta. Et me ei saada olla niin riippuvaisia Yhdysvalloista. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikkien eurooppalaisten NATO-maiden pitää investoida se 2% BKT:stä puolustukseen, ja sen ohella meidän pitää panostaa ja investoida puolustusteollisuuteen Euroopassa. Ja asia, jota kukaan kollega ei ole tässä maininnut, on myöskin Euroopan unionin kehittäminen entistä enemmän turvallisuusyhteisöksi. Eli Euroopan unionilla on paljon kyberosaamista, hybridiosaamista, mutta myöskin vaikka avaruusteknologiaan liittyen. Mä näen, että meidän pitäisi vahvistaa Euroopan unionin ja myöskin NATOn välistä yhteistyötä ja sitä kautta myöskin niin kuin vahvistaa sitä Euroopan kykyä seistä omillaan jaloillaan ja Eurooppaa myöskin turvallisuusyhteisönä. Ja siksi ollaan siellä. Anteeksi. Sitähän ei ole tapahtunut ja siksi olemme nyt NATOssa. Se on totta, mutta kyllä samaan aikaan itse asiassa tämä on mielenkiintoinen keskustelu, koska tällä hetkellähän me pohditaan esimerkiksi sitä, tulisiko seuraavaan komission puolustuskomissaari. Eli kyllä tämä turvallisuusteema ja puolustuskysymykset on tällä hetkellä ihan toisella lailla Euroopan unionin agendalla kuin ennen Ukrainan sodan käynnistymistä. Länsi-Balkanilla NATOn ja EUn yhteistyö toimi erittäin hyvin jo siinä vaiheessa, kun tuota aluetta rauhoitettiin ja vakautettiin, ja se luo pohjaa sille, mitä Jutta kuvasi tälle eurooppalaisen turvallisuusyhteisön rakentamiseen. Menemme eteenpäin ja kysymme kyllä vai ei kysymyksiä, joihin taas vastaatte peukalokyltein. Ja ensimmäinen kyllä vai ei kysymys. Ydinasepelote on NATOn selkänoja. Suomi ei voi olla NATOn vapaamatkustaja. Kun Suomen ydinenergialakia uudistetaan, laissa tulisi sallia ydinaseiden kuljetus tai varastointi Suomessa, kyllä tai ei? Siellä on Halla-aho kyllä, Aaltola kyllä, Stubb kyllä, Timo kyllä, Rehnillä onko se vaihtelee, muilla perustelen. ei. Varmasti on saatavissa perusteet, mutta menemme kuitenkin eteenpäin tästä vielä, koska aika on rajallisesti. Seuraava kysymys. Suomen tulee jokaisessa tilanteessa lähettää sotilaallista apua hyökkäyksen kohteeksi joutuneeseen NATO-maahan, kyllä vai ei? Ja kyllä tämä kysymys oli todellakin jokaisessa tilanteessa. Hyökkäyksen kohteeksi. Joutunut NATO-maan. Hyökkäyksen kohteeksi joutuneeseen NATO-maahan. Sotilaallisen hyökkäyksen. Kyllä. Täällä kaikki muut kyllä, Halla-aho ei, annan vastauksen, siksi ei. Suomen tulee tietysti tehdä täyttää omat velvoitteensa siinä tilanteessa, että joku jäsenmaa joutuisi hyökkäyksen kohteeksi, mutta kussakin tilanteessa tietysti jäsenmailta odotetaan sitä, mikä on niille tarkoituksenmukainen kontribuutio. Eihän itseisarvo ole se, että kaikki lähettävät sotilaita joka paikkaan, vaan se, että se vastaus hyökkäykseen yhtä jäsenmaata kohtaan tapahtuu koordinoidusti ja mahdollisimman tehokkaasti. Stubb, lyhyesti tähän on vastaus. Ihan lyhyesti. Sehän on ilman muuta selvää, että jokainen tilanne arvioidaan erikseen, mutta se, että tasavallan presidentti lähettäisi viestin, että me emme ole valmiita jokaisessa tilanteessa nojautua artikla 5 ja auttaa liittolaismaata, niin on minusta väärä. Lisää kysymyksiä puolustuksesta katkon jälkeen. Ja seuraavaksi me lähdetään käymään Washingtonissa Yhdysvalloissa. Mä olen Helsingin Sanomien Washingtonin kirjeenvaihtaja Elina Väntönen ja taustalla näkyvä rakennus on Yhdysvaltojen kongressitalo. Tämän rakennuksen edessä pidetään aina presidentin virkaanastujaiset. Yksi Suomen turvallisuuden kannalta merkittävistä päätöksistä tehdään tänä vuonna täällä, kun amerikkalaiset valitsevat itselleen presidentin. Kenet te haluaisitte nähdä Yhdysvaltojen seuraavana johtajana Suomen turvallisuuden ja tulevaisuuden näkökulmasta? No niin, kenet haluaisitte nähdä, Jutta Urpilainen? Mä haluaisin nähdä sellaisen presidentin Yhdysvaltojen johdossa, joka jatkaa Ukrainan tukemista, koska Ukrainan tuki on oikeastaan nojannut kahteen pilariin, Euroopan unionin ja eurooppalaisten maiden antamaan tukeen ja sitten myöskin Yhdysvaltojen antamaan tukeen. Ja sitten mä haluaisin myöskin, että hän olisi sitoutunut
sääntöpohjaisen kansainvälisen järjestelmän puolustamiseen, eli muun muassa ilmastopolitiikan edistämiseen ja Pariisin ilmastosopimuksen toimeenpanemiseen. Eli en ota nimiin kantaa, koska me emme lopullisesti edes tiedä, ketkä ovat vielä ehdokkaina, mutta haluaisin tämän kaltaisen presidentin, joka tukisi Ukrainaa ja myöskin sääntöperustaista. No olisiko joukossa joku ehdokas, joka haluaisi ottaa nimiin kantaa? Uskaltaisi sanoa nimen, että kenet toivoisi näkevän. Stubbilla nousi käsi pystyyn. Tuli mieleen, että tullaankohan Jenkkien presidentinvaaleissa esittämään kysymys, että kenet haluaisit nähdä Suomen tasavallan presidenttinä? Veikkaan, että ei, mutta siis sehän on ilman muuta selvää, että me emme voi tuohon vastausta antaa. Eli ollaan tilanteessa, jossa Suomen tasavallan presidentin pitää tulla toimeen Yhdysvaltain presidentin kanssa riippumatta, onko hän Joe Biden tai Bidenin kaltainen, Donald Trump tai Donald Trumpin kaltainen. Olisin kuitenkin aika rauhallisin mielin, koska uskallan väittää, että jos Yhdysvallat tänä päivänä joutuisi määrittelemään 10 läheisintä liittolaistaan, kuten esimerkiksi Etelä-Korea, Japani, Israel, niin Suomi olisi yksi niistä. Ja riippumatta siitä, kuka tuon viran Yhdysvalloissa saa, niin vaihtoehtoiskustannus sille, että Suomi ei kykenisi Yhdysvaltojen avulla puolustamaan tuota pitkää NATO-rajaa, on kerta kaikkiaan liian korkea. Mennään tähän varsinaiseen kysymykseen. Aaltola, Andersson, Haavisto, kenet haluaisitte nähdä Suomen turvallisuuden ja tulevaisuuden näkökulmasta Yhdysvaltain seuraavana johtajana? Aaltola. No kun Yhdysvalloissa 8 vuotta ensin opiskellut, ollut professorina. Eikö nytkään tule sitä vastausta? Se vastaus on se, että tällä hetkellä näyttää pikkusen todennäköisemmältä, että se on Donald Trump, kun se on Joe Biden. Ero ei ole iso, on hyvin vaikea ennustaa noita asioita, mutta Trump tulee korostamaan suurvaltakeskeistä maailmaa. Ja siinä pelissä sitten on hyvin tärkeää, että Suomen presidentti osaa ja taitaa Yhdysvaltojen politiikan ja pystyy pitämään välit tiiviinä myös Trumpin hallintoon. Ja viimeksi kun kävin Yhdysvalloissa, niin tapasin myös Trumpia lähellä olevia tahoja. Meidän täytyy valmistautua mihinkä tahansa skenaarioon. Haluatte siis nähdä Yhdysvaltain johdossa Donald Trump? En sanonut niin, vaan puhuin siitä, että mikä tällä hetkellä on todennäköistä. Hän on melkoinen velho. Mutta toisaalta Yhdysvalloissa on myös vahva tuki istuvalle presidentille Joe Bidenille. Andersson, Haavisto. Niin siis totta kai on niin, että Suomen kahdenväliset suhteet Yhdysvaltoihin pysyy riippumatta siitä, kuka meillä on hallituksessa tai kuka Yhdysvaltojen johdossa on. Mutta kyllä siitä huolimatta pitää olla mahdollista täällä myöskin käydä keskustelua niistä uhkakuvista, joka liittyy Donald Trumpin uudelleenvalintaan. Ja minä voin täällä sanoa, että ainakin itse toivon, että se olisi joku muu kuin hän. Johtuen siitä, että kyse on henkilöstä, joka on kyseenalaistanut demokraattiset vaalitulokset, joka puhuu vähemmistöistä tapaan, joka on äärimmäisen halveksuva, joka on ollut myötävaikuttamassa väkivaltaiseen vallankaappausyritykseen Yhdysvalloissa. Ja kyllä sellaisen henkilön nousemiseen Yhdysvaltojen kaltaisen maan johtoon liittyy riskejä, johon myöskin meidän täällä on varauduttava. Liittyy riskejä, jos me katsotaan, miten Trump toimi ollessaan presidenttinä ensimmäisellä kaudella, jolloin hän esimerkiksi veti Yhdysvallat pois Pariisin ilmastosopimuksesta, teki paljon ratkaisuja, joilla oli erittäin kielteisiä vaikutuksia turvallisuuden kannalta ja monenkeskeisen sääntöperustaisen. Anderssonilta tuli vastaus. Eli ei Trump oli Anderssonin vastaus. Onko tämä myös Haaviston vastaus? Onko se Rehnin vastaus, että ei Trump? No, ensin, kun katsotaan Yhdysvaltain tulevia presidentinvaaleja, 250 vuotta vanha demokratia. Tärkeintä on, että demokratia säilyy Yhdysvalloissa ja tulee vaalit, jotka koetaan vapaiksi vaaleiksi, eivätkä johda esimerkiksi sellaisiin häslinkeihin, joita nähtiin Capitol-kukkulalla, rikoksiin, joita tapahtui demokratiaa vastaan. Se on kaikkein tärkein asia itse asiassa, kun ajattelee demokratiaa maailmassa, että Yhdysvallat pystyy tekemään demokraattiset vaalit, joissa ei vaalitulosta voi kukaan kiistää. Toisena asiana, totta kai presidenteillä on eroja. Olin ulkoministerinä sekä ulkoministeri Pompeon kollega että ulkoministeri Blinkenin kollega, ja esimerkiksi ilmastopolitiikka, arktiset kysymykset, niitä käsiteltiin aivan eri tavalla näinä aikoina. Mutta meidän täytyy jättää tämä valinta Yhdysvalloille. Emme voi käydä heidän puolestaan täällä vaaleja. Siellä on demokratia, he valitsevat. Rehn. Niin meillä suomalaisilla ei kai vielä ole äänioikeutta Yhdysvaltain vaaleissa. Eli Suomen tasavallan presidentin pitää pärjätä kaikenlaisten, kaikenväristen, poliittisesti kaikenväristen Yhdysvaltain presidenttien kanssa. Se on periaate numero 1. Sen lisäksi on tietysti tärkeää, että me ennakoivasti Suomen puolelta sekä Suomen presidentti,
hallitus, ulkoasiainhallinto pitää Yhdysvaltain päättäjät laajasti tietoisina siitä sekä politiikan että hallinnon puolella siitä, että Suomi on Yhdysvalloille tärkeä liittolainen pohjoisessa Euroopassa ja Suomi on turvallisuuden tuottaja. Tämän lisäksi tietysti totta kai laajempi kansainvälinen ympäristö tulee siinä vaiheessa sitten kysymykseen ja Suomenkin näkökulmasta ja Euroopan näkökulmasta olisi toivottavaa, että Yhdysvaltain presidentti jatkaisi sitoumustaan Euroopan turvallisuuteen ja ylipäänsä sääntöperäiseen kansainväliseen järjestelmään myöskin ilmastokysymysten takia. Lyhyesti vielä Harkimo ja Halla-aho. Onko teillä näkemystä? No kyllä mä näen tämän niin kuin kaksi huonoa vaihtoehtoa siellä on periaatteessa, että kumpikaan ei ole hyvä, enkä mä näe mitään mahdollisuutta oikeastaan, että Biden valittaisi uudelleen sinne, että kyllä näissä väittelyissä ja tämmöisissä niin Trump murskaa sen ja eikä Trump ole mikään niin kuin ideaalivaihtoehto sille. Se ei ole niin huono kuin aina sanotaan, koska se oli paljon parempi viime kerralla, kun luultiin, kun hänestä tuli presidentti. Hän ei ollut niin iso katastrofi, mutta se mitä hän tällä hetkellä puhuu, hän on täysin katastrofaalista ja se on sisäpolitiikkaa, mitä siellä tehdään ja haukutaan toista presidenttiehdokasta ja sanotaan, että ei lähdetä avustaa Ukrainaa. Sitten kun hänestä tulee presidentti, niin ei sitä tee erkkikään, että mitä hän sanoo ja mitä hän tekee. Ja se on se suurin ongelma. Ja jaatteko Halla-aho tämän edellä kuulun analyysin? No kuten kollegat ovat todenneet, niin Suomen täytyy tietysti ylläpitää mahdollisimman hyviä suhteita Yhdysvaltoihin täysin riippumatta siitä, kuka siellä on presidenttinä. Meillä ei ole äänioikeutta Yhdysvaltain vaaleissa. Olen aivan samaa mieltä kuin ehdokas Haavisto siitä, että Yhdysvallat on vakiintunut demokratia, jossa on varsin laaja puoluerajat ylittävä yhteisymmärrys sitoutumisesta Eurooppaan ja sitoutumisesta muutenkin globaaliin turvallisuuteen tai globaalin järjestyksen ylläpitämiseen, eikä Trumpin mahdollista uudelleenvalintaa ole syytä ylidramatisoida. Kiitos. Tämä onkin turvallisuuspoliittisesti mielenkiintoista aikaa, koska vaikka Yhdysvalloissa käydään omat vaalit, niin silti sielläkin tehdyt valinnat on Suomen turvallisuuspolitiikan kannalta olennaisia kysymyksiä. Mutta siirrytään silti vähän lähemmäs, siirrytään meidän omalle rajalle. Se sielläkin tapahtuu. Keväällä itärajalla lumet alkavat sulaa, rajan ylittäminen on helpompaa. Mitä teet siinä kuvitteellisessa tilanteessa, että jonain aivan tavallisena tiistaina Lappeenrannan tienoilla maastorajan ylittää luvatta yli 200 ihmistä? Pekka Haavisto. Totta kai tasavallan presidenttinä olisin tilanteesta äärimmäisen huolestunut. TP-UTVA eli presidentin ja hallituksen yhteinen kokoonpano kokoontuisi. Kävisimme läpi ne toimenpiteet, mitä voidaan tehdä. Riippuu tietysti, jos ihmiset ovat pyrkineet väkivalloin Suomeen käyttäen aseita tai astaloita, pyrkineet jollain tavalla tunkeutumaan Suomeen. Silloin kysymys on tietysti siitä, että käytämme poliisia ja puolustusvoimia tällaista tilannetta vastaan. Jos kysymys on turvapaikanhakijoista, silloin pyritään käsittelemään heidän asiansa niin nopeasti kuin mahdollista ja tietysti turvaamaan ihmisoikeudet myöskin tällaisessa tilanteessa. Mutta kaikkein tärkeintä on, että rakennamme nyt rajalle aidat, piikkilanka tarvittaessa, jotta tällaisia luvattomia rajanylityksiä ei tapahtuisi. Meillä on oikeus suojella omaa rajamme ja sen totisesti teemme. Ja viesti Venäjälle pitää olla hyvin selvä. Tällainen peli ei vetele. Siinä tilanteessa kuitenkin pitääkö Suomen ajaa tarvittaessa väkivallalla uhaten tulijat rajan yli takaisin Venäjälle, kuten esimerkiksi Puolassa on tehty? Mikäli henkilöt käyttäisivät aseita tai jotain välineitä Suomea vastaan, silloin se olisi väkivaltainen tunkeutuminen. Silloin totta kai puolustautuisimme. Mitä muut ajattelevat tästä? Eli pitääkö Suomen ajat tarvittaessa väkivallalla uhaten tulijat rajan yli takaisin? Tämähän tästä niin kutsutusta pushbackista on EIT:ssä asti puhuttu ja sitä on pidetty siellä myös laittomana. Mitä arvioitte tähän, Alexander Stubb esimerkiksi? Niin siis tilanne ei välttämättä ole edes kuvitteellinen, eli me näimme vähän samantyyppistä vuosina 2015-2016 ja olemme nyt nähneet sitä myös tämän talven mittaan. Mä olisin aika rauhallisin mielin, kun katson tapaa, jolla meidän viranomaiset, raja, puolustusvoimat, poliisi informoivat ensin hallitusta ja tasavallan presidenttiä, sieltä tehdään johtopäätökset. Jos olen oikein ymmärtänyt julkisista lausunnoista meidän sisäministeriltä ja pääministeriltä, niin
harkitaan tässä vaiheessa jonkinnäköisiä lainsäädäntömuutoksia, enkä halua lähteä niitä missään muodossa ennakoimaan. Mutta meidän ei myöskään pidä luoda sellaista pelkoa siitä, että näin tulee tapahtumaan. Tämä on sitä Venäjän hybridivaikuttamista, ja meidän ei kannata mennä mukaan siihen niin sanottuun häröilyyn ja hoitamaan nämä toimet säntillisellä, rauhallisella tavalla, niin kuin ollaan toistaiseksi tehty. Mutta tällainen konkreettinen tilanne voi tulla vastaan, ja siinä pitää olla jonkinlainen toimenpide, josta juuri puhuttiin. Oletteko valmis tarvittaessa, pitääkö Suomen ajaa väkivallalla uhaten, kuten esimerkiksi Puolassa on tehty, nämä ihmiset takaisin? Kuten mun mielestä kollega Haavisto tuossa hyvin totesi, että siinä tapauksessa, jos on jonkinnäköinen aseellinen selkkaus, niin kyllä, jos ei, niin aivan varmasti viranomaiset löytävät oikean tavan siinäkin tilanteessa toimia. Eli nyt mä edelleen muistutan siitä, että Venäjä pyrkii tällä hetkellä järkyttämään meidän yhteiskunnan vakautta, ja sen takia meidän ei kannata näissä kysymyksissä lähteä niin sanotusti laukalle, vaan tehdä se tarvittava lainsäädäntö ja toimia niin, että näin ei tulevaisuudessa tapahdu. Jussi Halla. Suomessa viranomaiset, mukaan lukien rajaviranomaiset, noudattavat tietenkin aina voimassa olevaa lakia, eikä presidentti voi antaa määräyksiä, tai kukaan ei voi antaa määräyksiä, jotka ovat lainvastaisia, mutta Suomen tulee tehdä kaikki sellaiset tiukennukset turvapaikkakäytäntöihin, jotka ovat mahdollisia vallitsevan EU-lainsäädännön puitteissa, ja EU-tasolla ajaa EU-lainsäädännön päivittämistä vastaamaan tämän ajan tarpeisiin. Kyllä, mutta tällä hetkellä turvapaikkajärjestelmää käytetään tällä hetkellä taloudellisen siirtolaisuuden, elintasosiirtolaisuuden kanavana. Tämä täytyy tunnistaa, ja meillä pitää olla silloin valmius harjoittaa pushbackia rajalla, eli kieltäytyä ottamasta vastaan turvapaikkahakemuksia ihmisiltä, jotka mitä ilmeisimmin eivät ole akuutissa kansainvälisen suojelun tarpeessa. Mutta se siis tarkoittaa myös tarvittaessa väkivalloin heidän työntämistään takaisin. Täytyy määritellä väkivalta. Me voimme sillä tavoin varustaa rajan, että sen ylittäminen muuttuu fyysisesti vaikeaksi tai mahdottomaksi. Ja näin pitää tietysti tehdäkin niin kauan kuin tilanne on se, että tänne sisään päässyt ihminen ei käytännössä joudu poistumaan täältä, vaikka hän saisi kielteisen päätöksen turvapaikkahakemukseensa. Mitä tähän sanoi Li Andersson? Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on hyväksynyt pushback-menettelyä ainoastaan sellaisissa tapauksissa, jossa jossain lähettyvillä on virallinen rajanylityspiste, jossa samoilla hakijoilla olisi ollut tosiasiallinen mahdollisuus hakea turvapaikkaa. Eli mikäli Suomi ei toimisi näin, niin me rikkoisimme hyvin todennäköisesti Euroopan ihmisoikeussopimusta, ja minusta ei missään nimessä Suomessa pitää lähteä siitä, että me teemme toimenpiteitä, jotka ovat kansainvälisen oikeuden ja kansainvälisten ihmisoikeussopimusten vastaisia. Eli meidän pitää huolehtia silloin siitä, että on olemassa tosiasiallinen mahdollisuus hakea turvapaikkaa Suomen rajalla. Itse pidän parempana sitä, että me pyrimme ohjaamaan siirtolaisia virallisille rajanylityspisteille ja tekemään tarvittavat lainsäädäntötoimet, joilla me mahdollistetaan sitä, että me voimme käsitellä turvapaikkahakemukset rajan lähettyvissä, seuloa siinä ne, joilla todennäköisesti ei ole tarvetta turvapaikalle, ja ne, joita sitten ohjataan eteenpäin varsinaiseen turvapaikkamenettelyyn. Mutta se, että ihmiset tulee hallitsemattomasti maastorajan ylitse, mikä nyt uhkaa olla tilanne, kun meillä on kaikki rajanylityspisteet kiinni, se ei ole meidän etujemme mukaista, eikä myöskään näiden ihmisten etujen mukaista. Eli pitäisikö siis rajanylityspisteitä avata, jotta... Mä oon sanonut, että pitäisin parempana, että meillä olisi vähintään yksi rajanylityspiste auki. Ja jos Suomessa lähdetään siitä, että meidän pitäisi tehdä pushback rajalla, niin silloin meidän pitää olla lähettyvissä virallisia rajanylityspisteitä, jossa ihmisillä on oikeus hakea turvapaikkaa. Jos me emme toimi näin, niin Suomi saa todennäköisesti langettavan päätöksen Euroopan ihmisoikeustuomioistuimesta, aivan niin kuin Puola on saanut niistä pushback-menettelyistä, mitä Puola on tehnyt omalla rajallaan. Selvä. Katkon jälkeen ääneen pääsevät myös he, joilla ei ole vielä oikeutta äänestää näissä vaaleissa. Presidentin vaaleissa äänioikeus on yli 18-vuotiailla Suomen kansalaisilla, mutta mitä presidenttiehdokkaalta kysyisivät he, jotka eivät vielä näissä vaaleissa saa äänestää? Sitä selvitti Helsingin Sanomien Lasten uutiset. Mä toivon, että se olisi puolueeton ja että se aina ajattelisi Suomen parasta. Että se olisi puolueeton, oikeudenmukainen ja järkevä.
No, että se on niinku luotettava ja rehellinen. Että se auttaisi tarvitsevia. Sellainen, joka tykkäisi kaiken ikäisistä ihmisistä. No, että se olisi vähän niin kuin koko Suomen paras kaveri. Ja sitten, että se vie hyvää Suomi-kuvaa muille maille. Kärsivällinen ja sitten itsevarma. No, että se niinku osaa joustaa asioista ja hyväksyy kaikki ihmiset. No, että se osaa niin kuin puhua semmoista asioista, mistä kaikki ei välttämättä puhuisi. Ja että se niin kuin tuo esille niitä asioita. Hauska ja viisas. Että sillä ei olisi ero ulkomaalaisten ja suomalaisten välillä. Tsemppiä töihin. Tsemppiä töihin kuuluu toivotus ja toivotetaan tervetulleeksi Kulosaaren ala-asteen koulun 6-luokkalainen Vatu Saloniemi. Kiitos. Ja Meilahden ala-asteen koulun 4-luokkalainen Tyyne Ratasvuori. Tervetuloa. Kiitos. Oletko sä, Tyyne, ehtinyt yhtään seurata vaaleja? Onko sieltä jäänyt jotain mieleen? No, kyllä mä oon katsonut yhden vaalitentin ja ei ole jäänyt silleen mitään erityistä mieleen. Mutta katoit kuitenkin tentin, se on jo tosi hyvin. Vatu, sulla on mukanasi lasten uutisten lukijoiden kysymys presidentille. Mikä se on? Joo, eli mitä tekisitte... Mä unohdin sen. Mitä tekisitte presidenttinä? Mitä tekisitte presidenttinä Suomen lasten hyväksi? Hyvä. Näin se meni. Siinä kuultiin kysymys. Tiivistäkää vastaukset. Aloitetaan Mika Aaltolasta. No, kovasti on puhunut tästä ylisukupolvisuudesta Suomessa. Se ei välttämättä voi tällä hetkellä hyvin, mutta teille, Vatu, niin sen lupaan, että maa jää paremmassa kunnossa kuin itse sen on saanut. Eli keskitytään meidän nuoriin. Niitä syntyy entistä vähemmän. Ollaan historiallisen alhaisissa lukemissa ja siitä kannattaisi olla huolissa, että me ei siitäkään huolimatta pystytä huolehtiin siitä, että koulut toimii, PISA-tulokset on menossa alas ja me emme pysty hoitamaan nuorten mielenterveysongelmia. Eli mikä ihme meitä oikein vaivaa ja tähän kiinnittäisi erityistä huomiota ja siihen pitäisi laittaa kyllä semmoinen kansalaiskeskustelu päälle, että Vatu, joka on rohkea, kun tuut tuohon, itse en olisi uskaltanut aikoinaan tulla esittämään kysymystä, niin sulle tämä maa jää paremmassa kunnossa. Li Andersson. Mä oon puhunut paljon tässä kampanjassa siitä, että pitää muistaa, että meillä on paljon sellaisia turvallisuusuhkia, joita ei voi asein ratkaista. Ja presidenttinä mä pitäisin ilmastokriisin paljon esillä osana ulkopolitiikkaa. Puhuisin paljon myöskin sen tärkeydestä, että me panostetaan tasa-arvoon ja yhdenvertaisuuteen ja että myöskin Suomen sisällä sitten investoidaan lapsiin ja nuoriin ja esimerkiksi juuri siihen koulutusjärjestelmään, koska se on myös turvallisuuspolitiikkaa. Ja se on tapa huolehtia siitä, että lapsilla olisi nyt, kun elää juuri nyt, hyvä olla, mutta ennen kaikkea sitten siitä, että me myöskin jätämme planeetan elinkelpoiseen kuntoon, kun lapsilla on vielä monta vuosikymmentä aikaa elettävänä tällä planeetalla. Pekka Haavisto. Kiitos Vatu ja Tyyne, että olette tullut tänne ja hieno filmi. Mä katson sen kohdan, missä oli tämä, että presidentti on koko Suomen paras kaveri, niin se jäi jotenkin kosketti. Se oli hyvä määritelmä, mitä presidentti voisi parhaimmillaan olla. Ja jos mä ajattelen lapsia, niin presidentti olisi sellainen, joka kuuntelisi lapsia. Lapset voisi tuoda huoliaan esiin ja mä toivon, että esimerkiksi koulut olisi paikkoja, missä ketään ei kiusattaisi ja presidentti voisi arvojohtajana puuttua tämmöisiin asioihin. Ja sama asia, mikä tässä tuli Li Anderssonilta, että ilmastonmuutos ja tällaista, jotka vaikuttaa tulevaisuuteen, niin presidentti voi estää näitä pahoja asioita tapahtumassa, rakastaa luontoa ja tehdä hyviä asioita luonnon puolesta. Ja sitten ehkä viimeisenä asiana, me aina puhutaan syntyvyydestä, että Suomeen pitäisi syntyä lisää lapsia, että meillä olisi sitten lisää työvoimaa, niin meidän pitäisi pitää huoli niistä jo syntyneistä lapsista. Ja mä ajattelen, että Suomi voisi olla maailman paras maa lapsille ja nuorille ja voitaisiin tehdä yhdessä lasten kanssa. Jussi Halla-aho. Kiitos kysymyksestä. Mä aion työskennellä sen eteen, että lapset saisivat käydä rauhassa koulua, että ketään ei kiusattaisi koulussa, että lapset pääsee lääkärille tai terveydenhoitajalle silloin, kun sitä tarvitaan, ja että kenenkään lapsen ei tarvitsisi pelätä sitä, että kadulla häneltä vaikka varastetaan kännykkä tai takki päältä tai kengät jalasta.
ne on tärkeitä asioita. Harry Harkimo. Joo, mä haluaisin nähdä semmoisen Suomen, missä lapsilla olisi parempi olla, koska mä oon nähnyt sen omista pojistani, mitä kiusaaminen tarkoittaa ja kuinka huono olosuhde siitä tulee sille nuorelle, kun hän ei halua illalla mennä nukkumaan, koska hän ei halua, että koulu alkaa seuraavana päivänä. Ja sen tuskan, minkä se lapsi näkee, kun se miettii, kun se ajattelee, että sen pitää kouluun mennä, niin sen mä haluaisin poistaa, että kiusaamista ja ihmisten rääkkäämistä ja tämän tyyppistä, että varastetaan tavarat pois, että se pitäisi saada ehdottomasti pois, niin että jokaisella olisi hyvä olla, koska se tuskan näkeminen on kauheata. Olli Rehn. Kiitoksia kysymyksistä. Presidentin päätyö on ulkopolitiikka ja se tarkoittaa sitä, että presidentin tehtävä on huolehtia siitä, että rauha säilyy meidän rajoillamme ja te lapsina ja muut Suomen lapset ja kaikki suomalaiset voivat täällä Suomessa rakentaa omaa elämäänsä ja hyvää yhteiskuntaamme rauhassa ja vapaudessa ja turvallisesti. Tämän lisäksi on tärkeää, että me kaikki yhdessä toimimme ilmastonmuutoksen hidastamiseksi, jätämme tämän maapallon paremmassa kunnossa tuleville polville teille kuin missä kunnossa me se saatiin. Ja tämän lisäksi minusta tuossa filmissä oli montakin tärkeää seikkaa. Yksi tärkeä seikka oli se, että siinä painotettiin yhdenvertaisuutta. Eli Suomi tulee olemaan maa, jossa on enemmän ihmisiä, jotka tulee muualta. Meillä tulee olemaan maahanmuuttajien lapsia koulussa. Ja on tärkeää, että presidentti osaltaan luo sellaista ilmapiiriä, että Suomessa tulee onnellinen ja onnistunut monimuotoinen yhteiskunta, jossa on erilaisia taustoja ihmisillä, niin kuin stadissa nähdään. Alexander Stubb. Kiitos Vatu. Mä mietin sitä ehkä sitä kautta, että sinä päivänä kun sä saat äänestää, niin millaisessa Suomessa sä asut? Tänä päivänähän me ollaan kaikilla maailman mittareilla, kun maailmassa on 200 maata, niin me ollaan aina siellä top 5. Ympäristö, oikeudenmukaisuus, oikeusvaltio, koulutus ja niin edespäin. Ja tiedätkö, 8-10 vuoden päästä mä haluan, että Suomi on edelleen maailman paras maa asua. Ja sen eteen mä tekisin töitä. Mutta mä tekisin sulle yhden sellaisen ehdotuksen. Ja se on se, että muista aina silloin, kun on vaikeita paikkoja, niin silloin kaveria pitää auttaa. Itse me voidaan aina auttaa, mutta jos sä näet jonkun kaveri, jolla on paha olla, mene juttelemaan sen kanssa. Ja mä lupaan tehdä samoin. Ja ihan viimeinen pointti, kun mä olin, tiedätkö, luokan edessä, mä en tiedä näit sä sen, niin se oli sellainen tosi kiva 4. Niin me tehtiin sellainen sopimus siinä lopussa, että jos pääsee tasavallan presidentiksi, niin ensimmäisessä puheessa niin pitää sanoa sanat, hali on aina hyvästä. Jutta Urpilainen. Kiitos kysymyksestä. Mä haluaisin olla myös lasten presidentti. Mä haluaisin käydä kouluissa. Toivottavasti pääsisin käymään myös teidän kouluissa. Ja mä oon sanonut, että haluaisin erityisen paljon kohdata lapsia ja nuoria, koska mä kannan aika paljon huolta siitä, että suomalaiset, varsinkin nuoret, ei voi tällä hetkellä hyvin ja joka 4. nuori kärsii mielenterveysongelmista ja sen takia minusta on tärkeää kohdata nuoria, kuunnella nuoria ja antaa heille myös mahdollisuus saada äänensä kuuluviin. Ulkopolitiikan johtajana mun mielestä tärkein tehtävä myöskin lasten kannalta on turvata Suomessa rauha ja se on presidentin tärkein tehtävä. Ja sitä rauhaa turvataan myös sillä, että presidentti vaikuttaa Suomen kehitykseen niin, että tämä on maa, jossa jokainen teistä, jokainen lapsi kelpaa sellaisena kuin hän on, eikä ketään Suomessa jätetä. Koska vain sellainen Suomi, jossa kaikki kokee kuuluvansa tähän yhteiskuntaan, voi olla myöskin ulkoisesti vahva Suomi. Eli se on mun lupaus teille ja kaikille muille Suomen lapsille. Kiitos. Saitteko te selvää näistä vastauksista? Oliko siellä Tyyne jotain, jota oli vaikea ymmärtää, tai jäikö joku asia ihan erityisesti sulle mieleen? Mä sain ainakin tosi hyvin selvää. Ei ollut mitään, joka se erityisesti jäisi mieleen. Mutta selvää sait, ja sehän on jo tosi hyvin. Se oli hyvä arvio kaikille ehdokkaille, eikö näin? Kiitoksia vaan. Katja.
Nelosella jatkuu nyt Helsingin Sanomien suuri presidentinvaalitentti ja viimeisenä puhumme arvoista. Osoitteesta hs.fi löydätte Helsingin Sanomien vaalikoneen, jolla voitte selvittää, kuka ehdokkaista vastaa eniten teidän omia näkemyksiänne. Te ehdokkaat olitte monessa asiassa hyvinkin samaa mieltä, mutta me poimittiin sieltä meidän vaalikoneesta muutama semmoinen arvokysymys, jotka teitä jako. Ensimmäinen koski tuloerojen hyväksyttävyyttä, eli suuret tuloerot ovat hyväksyttäviä, jotta erot ihmisten lahjakkuudessa ja ahkeruudessa voidaan palkita. Harry Harkimo, olit jokseenkin samaa mieltä ja Olli Rehn jokseenkin eri mieltä. Perustelkaa näkemyksenne. Harry Harkimo. No mä oon sitä mieltä, että tuloeroja tulee, koska kun syntyy kilpailua ja kun syntyy yrityksissä erilaisia työpaikkoja ja kaikkea muuta, ja ihmiset pystyy parempaan, kun on jonkunnäköinen kilpailu. Jos kaikilla olisi sama palkka ja ei olisi tuloeroja, koko markkinatalous perustuu siihen, että markkinatalous toimii tuloerojen kautta. Ja jos lähdetään jeesustelemaan siitä, että tuloeroja ei haluta, niin se ei tule toimimaan markkinatalous. Sitten pitää mennä Kiinaan tai jonnekin muualle, missä päätetään, mitkä on palkat. Mutta markkinataloudessa se ei toimi, että ei ole tuloeroja. Mitä vastaa Olli Rehn? Minusta on aivan selvää, että Suomessa ja Suomen kaltaisessa markkinataloudessa yrittäjyys ja yrittämisen vapaus on keskeisiä arvoja. Ja sillä pitää olla vahvat kannustimet yrittämisellä ja työntekemisellä. Mutta toisaalta Suomea on rakennettu ainakin 100 vuotta pohjoismaisen hyvinvointiyhteiskunnan periaatteiden mukaisesti ja lähtien siitä, että toimitaan sosiaalisesti oikeudenmukaisesti ja huolehditaan heikompiosaisten toimeentulosta. Ja tällaista Suomea haluaa rakentaa, mutta meillä on paljon uudistamisen tarvetta siinä, että me pystymme varmistamaan sen, että yrittämisen ja työn tekemisen kannustimet ovat kunnossa ja toisaalta, että myöskin nämä yhteiskunnan tuet kohdentuvat sosiaalisesti oikeudenmukaisesti. Nyt esimerkiksi me tiedetään kaikki, että julkisessa taloudessa pitää tehdä säästöjä, jotta me kyetään palauttamaan sen kestävyys, mutta toisaalta ne kohdistuu tällä hetkellä liikaa yksittäisiin väestöryhmiin, ne kasautuu tietyille väestöryhmille, kuten nuorille ja opiskelijoille tai yksinhuoltajaperheille. Ja sen takia näitä asioita kannattaisi vielä tarkastella uudestaan, nimenomaan sosiaalisen oikeudenmukaisuuden nimissä. 15 vuoteen tämä maa ei ole kehittynyt just näillä periaatteilla. Jatketaan eteenpäin. Toinen teitä jakanut arvokysymys koski sukupuolen moninaisuutta. Kysymys kuuluu, että sukupuolen moninaisuus pitäisi ottaa huomioon Suomessa nykyistä paremmin. Kyllä. Ja Jussi Halla-aho ja Li Andersson, te olitte aivan eri mieltä. Miten perustelette, Li Andersson? No mä perustelen esimerkiksi sillä, että meillä on tutkittua tietoa siitä, että sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvat nuoret muita useammin joutuvat esimerkiksi koulukiusaamisen uhreiksi, kohtaavat enemmän syrjintää suomalaisessa yhteiskunnassa. Niin ajattelen ehdottomasti, että on tärkeää, että me lisätään tietoa sukupuolen moninaisuudesta, että ne ihmiset, jotka työskentelee joko koulutuksessa tai sosiaali- ja terveydenhuollossa, kohtaa lapsia ja nuoria, että heillä on riittävästi tietoa sukupuolten moninaisuudesta, mutta myöskin, että me tehdään töitä sitten koko yhteiskunnan tasolla asenteiden muuttamiseksi ja ymmärryksen ja tietoisuuden lisäämiseksi. Jussi Halla-aho. No oletan, että sukupuolen moninaisuus viittaa tässä sukupuolten oletettuun lukumäärään. Ihminen on suvullisesti lisääntyvä olento, kuten nisäkkäät yleensäkin, ja jakautuu miehiin ja naisiin. Tämä ei tietenkään sulje pois sitä, että pitää hyväksyä hyvin moninaiset tavat olla mies tai nainen. Mielestäni on hyvin vastuutonta ja vaarallista, että aikuiset tarjoavat nuorten mielenkuohuihin tai jopa mielenterveysongelmiin ratkaisuksi sitä, että nuoret olisivat syntyneet jotenkin väärään ruumiiseen ja että tämä pitää korjata sitten lääketieteellisillä toimilla. Tämä ei minun uskoakseni ratkaise mielenterveyskriisiä, vaan on pikemminkin pahentamassa sitä. Siis ettekö te usko transsukupuolisuuteen vai mitä tämä tarkoittaa? Minun mielestäni pitää hyväksyä se, että ei ole olemassa yhtä tapaa olla mies tai yhtä tapaa olla nainen, mutta ei tätä asiaa pidä sillä tavoin lähestyä, että jos mies
tai nainen ei käyttäydy kaikkien stereotyyppisimmällä mahdollisella tavalla siinä omassa sukupuolessaan, että hän olisikin jotain muuta sukupuolta ja että tähän olisi sitten löydettävissä jotain lääketieteellisiä ratkaisuja. Seuraavaksi te ehdokkaat saatelleen peukuttaa erilaisia asioita. Osa näistä on hieman vakavampia, osa sitten hieman kevyempiä teemoja, mutta aloitetaan vakavasta. Suomen puolustus nojaa miesten asevelvollisuuteen. Asevelvollisuus tulisi laajentaa koskemaan kaikkia, kyllä vai ei? Jutta Urpilainen, miksi ei? No mä ajattelen niin, että laajentaisin kutsunnat koskemaan koko ikäpolvea, eli myöskin kutsuisin naiset kutsuntoihin, mutta tässä vaiheessa en olisi valmis laajentamaan itse asevelvollisuutta koskemaan naisia. Mä olisin valmis tekemään jonkinlaisen selvityksen siitä, että voisiko naiset sodan aikana olla erilaisissa yhteiskunnallisissa tehtävissä tukemassa sitten Suomea kriisin ja konfliktin iskiessä. Mutta mä ajattelen myös niin, että maassa, jossa kannetaan suurta huolta syntyvyydestä, niin se jos asevelvollisuus ulotettaisiin myöskin koskevaan naisia, niin mä pahoin pelkään, että sillä olisi myös entisestään kielteisempi vaikutus syntyvyyteen, koska se lykkäisi todennäköisesti opintojen alkamista, se lykkäisi sitä kautta työelämään pääsyä ja sillä saattaisi olla myöskin vaikutusta perheen perustamiseen. Harkimo pudistelee päätään tälle vastaukselle. No mun mielestä on niin, että kaikki pitää mennä kutsuntoihin ja naiset saa valita, että haluaako he mennä armeijaan vai haluaako he jäädä siviilipalvelukseen, mutta jokaisella ihmisellä... Eli kaikille palvelus. Niin, jokaisella ihmisellä pitää olla merkitys, kun Suomi puolustautuu ja jokainen ihminen tuntee itsensä turvalliseksi, kun he tietää, että heillä on joku tehtävä, jos syntyy kriisi. Silloin he eivät pelkää niin paljon näitä kriisejä ja siksi mä katson, että sitä paitsi meidän syntyvyys pienenee koko ajan, meidän miehet, niitä on vähemmän, joka vuosi menee armeijaan, niin me tarvitaan kaikkia, jos me halutaan turvallinen Suomi. Lisää kyllä ja ei kysymyksiä. Just nyt tämä kriisiytynyt työmarkkinatilanne tai suhteenne tähän hyvin kriisiytyneeseen työmarkkinatilanteeseen kertoo sekin teidän arvoistanne. Suomen talous mataa, velkaa on paljon ja edessä on taantuma tai siinä jo ollaan. Kysymys on, tai väite on, poliittinen lakko tässä tilanteessa on itsekästä ja väärin, kyllä vai ei? Odotetaan. Täällä on Jussi Halla-aho, Harri Harkimo sitä mieltä, että on. Sitten täällä on muutamia vaakapeukkuja Stubbilla ja Rehnillä. Miksi Stubb ei mene mihinkään suuntaan tuo peukku tässä kysymyksessä? Sen takia, että tasavallan presidentin yksi perusvelvollisuus on noudattaa oikeusvaltion periaatteita ja tällä hetkellä Suomen lainsäädännössä on kokoontumis- ja yhdistymisoikeus. Tietysti sitä aina toivoo, että löydetään yhdessä jonkinnäköinen ratkaisu, mutta ei pidä luoda illuusiota siitä, että tasavallan presidentillä olisi tässä kysymyksessä jonkinnäköinen rooli. Hänestä ei voi tulla puoluepoliittista pelinappulaa. Hän katsoo yhteiskuntaa kokonaisuutena. Sen takia tuossa välissä. Haavisto. Minusta on tärkeää, että ihmisten yhdistymis- ja kokoontumisvapaus ja mahdollisuus reagoida säilytetään, ja sitähän lakot ja poliittiset lakot myöskin ovat. Mutta selvästi on tapahtunut virhe siinä, että ollaan tällaiseen tilanteeseen ajauduttu. On hylätty sopimusyhteiskunnan hyviä periaatteita, tultu erittäin voimakkaisiin vastakkainasettelun tilanteisiin, ja presidenttinä totta kai puhuisin kulissien takana näiden eri osapuolten kanssa, pyrkisin ymmärtämään, mistä voisi ratkaisu löytyä, mutta osapuolet itse joutuvat sen ratkaisun sitten lopuksi löytämään. Lyhyet vastaukset, Urpilainen. Niin mun on ehkä vaikea Aleksin kannasta saada kiinni, kun musta tuntuu, että se on ehkä vähän vaihdellut tässä tenttien myötä, että onko ne lakot sallittuja vai ei, mutta mä itse vahvasti sitä mieltä, että sisäisen turvallisuuden näkökulmasta on tärkeää, että me vaalimme sopimusyhteiskuntaa. Et nythän me nähdään, että me ollaan ajautumassa toisen maailmansodan jälkeen pahimpiin työtaisteluihin Suomessa. Ja sen takia tasavallan presidentin arvojohtajana
pitää myöskin tässä tilanteessa vedota sopimisen puolesta ja vaalia sitä hienoa perinnettä, jota Suomessa historian saatossa on pystytty noudattamaan, että asetetaan yhteinen etu oman edun edelle ja sovitaan asioista. Ja valitettavasti maan hallitus ei tähän sopimiseen, kuten ei myöskään työnantajapuoli ole halukas. Jatketaan kyllä ja ei kysymyksillä. Kyllä, kun väestö ikääntyy, vastuuta hoivasta on siirrettävä yhteiskunnalta perheille. Kyllä vai ei? Tämä menee ihan sekaisin. Aika paljon ei-peukkuja. Urpilainen, kyllä. Ja muut sitten sanovat ei. Li Andersson, miksi ei? Siksi, koska tätä on jo tehty. Jos katsoo meidän vanhuspalveluiden nykytilannetta esimerkiksi Suomessa, niin jo tällä hetkellä läheiset ja omaiset joutuvat minun mielestäni kantamaan aivan liian suurta taakkaa. Meillä on kotihoidon piirissä aivan liian huonokuntoisia, esimerkiksi muistisairauksista kärsiviä ikäihmisiä, jotka tarvitsisivat kokoaikaista hoitoa. Eli missään nimessä ei voida tässä kriittisessä tilanteessa niin kuin tämän päälle vielä lähteä siitä, että pitäisi vielä entuudestaan lisätä omaisten taakkaa, vaan meidän ensisijainen tehtävä on huolehtia siitä, että me saadaan nämä palvelut kuntoon, että voidaan täyttää niitä velvollisuuksia, mitä meillä on ikääntyneitä suomalaisia kohtaan. Urpilainen, aivan lyhyesti, miksi toista mieltä? Mä oon sitä mieltä, totta kai meidän pitää huolehtia julkisesta taloudesta, myöskin julkisista palveluista, ja palveluiden pääsy ei saa olla kiinni ihmisen varallisuudesta, mutta väestö ikääntyy, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että meidän pitää myöskin yhteiskuntana kannustaa meitä huolehtimaan omista omaisistaan, ja sitä kautta ehkä hankkia jonkinlaisia taloudellisia kannustimiakin, ehkä verohelpotuksia, luoda työmarkkinoille joustoa sitä kautta, että me voidaan olla enemmän läsnä omien ikäihmistemme hoitamisessa. Mennään vielä muutama kysymys. Kaupasta varastaminen on hyväksyttävää, jos ihmisellä ei ole varaa ostaa ruokaa lapselleen. Kyllä vai ei? Ei, sanovat kaikki muut paitsi Andersson. Saatan tätä kommentoida. Hyvin lyhyt kommentti. Jos lapset Suomessa muuten joutuvat näkemään nälkää, niin minä en kyllä lähde moralisoimaan sitten vanhempaa, joka pyrkii huolehtimaan siitä, että lapset saa ruokaa pöytään. Mutta jos näin käy, niin me olemme kyllä yhteiskuntana epäonnistuneet erittäin suuresti, mitä tulee meidän sosiaaliturvajärjestelmään ja tukijärjestelmään, joka tietenkin on se ensisijainen keino, jonka kautta meidän pitäisi huolehtia siitä, että yksikään lapsi tai lapsiperhe Suomessa ei joudu näkemään nälkää. Ei sitä kysytty, vaan kysyttiin, että saako varastaa vai ei. Se liittyy nimenomaan tähän lasten ruoansaantiin. Ja vedetään vielä muutama kyllä tai ei Hyvin kysymys. nopeasti. Hyvin nopeasti. On väärin olla ideologisesti työtön, kyllä vai ei? Siellä paljon vaihtelua. Alapeukut Anderssonilta muilla yläpeukkua. Vielä ihan viimeisenä kevennyksenä. Uskot, että pääset näissä vaaleissa kakkoskierrokselle, kyllä vai ei? Usko on vahvaa kaikilla ehdokkailla. Näin päättyy Helsingin Sanomien suuri presidentinvaalitentti.